Se on summitti terve, kaljaporinaa. Ei nahkahousuja, mutta veetään silti taas Oktoberfest-olutta. Tämä on niin United Gypsies Brewery. Älkää suomentako tietu bännejä. Prosit Horst. Märtsityyppinen olut, 6%. Joo, mä en muista, että onko mä tältä panimolta ennen juonut mitään, mutta tää on 2016 perustettu Lohjalta. Ja mä tuosta kattelin noitten sivuilta, että mikä paikkakunta on Salmon, niin Lohja, jumalauta. Onko oikeasti siis Lohja nyt niinku vissiin ruotsiksi Salmon omituista? Mutta Lohi, viittaako jotenkin tälle? Joo, tuo panimo on tommonen, että sillä on, se tuottaa ainakin niinku ravintoloille ja näin ja sitten olutta ja sitten ilmeisestikin niillä on tommosia panimovierailuja ja kierroksia tollasia myös tarjolla. Mutta kuitenkin, nyt. Prosit Horst. Prosit. Mun mielestä se on kyllä prost, mutta miten vaan. Saksaa enemmän tuntevat voisi sanoa, mutta... Joo, ja heti miinuksia tästä niinku vajavaisesta koosta. Se tämmönen litratooppehän sillä vissiin juo, niin tämmönen 0,3 harjoittelutölökki, niin tää on tietenkin vähän downeri. Joo, olipa hyvin kaettu. Puolet ja puolet. Joo, sisältää ohraa, mutta tuossa ei sanotakaan tuosta. Tuommoinen tuo etiketti. Joo, aika tommonen niinku tietenkin suorattamaton tämä on ja tommonen, onko tämä nyt rusehtava vai mikäs tuo on, tuo väri. Ja vaahto on tosi tihiä ja vahva tuossa. Joutuu varmaan taas juomaan tämän vahon läpi. Makea ja semmoinen maistuvainen. Se on aika runsas maultaan, pehmeämmäkuinen, aika miellyttävä. Jälkimaussa tulee tommoista, mitäs tuolta on? Tuo jälkimaku oli aika mielenkiintoinen. Sanotaanko näin, että ei ekaksi tule mieleen niin saksalaistyyppistä oluet tästä, mutta kuitenkin aika hyvä. Jotakin miellyttävää tässä on. Tämä on semmoinen... pehmeä ja pörröinen niin tämä olut maltaan. Tässä on vihjeitä niin kuin moneen suuntaan. Semmosia, vähän semmosia karamellimaisia ehkä. Joo, tää on miellyttävä juoda. Ja omalaatuinen versio tästä Oktoberfest-teemasta, ehdottomasti. Annetaanpa Lohjalle peukku. Kyllä. Alkusta taisin tämä ostaa tänään. Niin siltä kannattaa katsoa valikoinnin. Moro.